Tässä näitä kuitteja nyt taas olisi ja matkalaskua pitäisi ruveta tekemään. Ne on ollut tuolla käsilaukun pohjalla ja vähän saa nyt tihrustaa, että näkyykö kaikki sun. Miten sitten saisin e-kuitit käyttöön ja pääsisin näistä paperikuiteista eroon? Hyvin moni sanoo, että paperinen kuitin käsittely on työlästä ja minä kyllä yhdyn siihen. Niitä hukkuu tai ne ovat lukukelvottomia niin kuin nämä. Siihen menee aikaa ja sitten kun niistä ruttasista kuiteista ottaa kuvannen kirjanpitäjä, yrittää siitä arvoa niitä arvonlisäveroosia, niin kyllä se kirjanpitäjän työkin helpottuisi, jos käytössä olisi e-kuitti, eli rakenteinen kuitti, jonka tiedot voidaan saada taloushallinnon ohjelmaan automaattisesti. Nyt kun sitten halutaan ne e-kuitit käyttöön, niin mistä sitten aloitetaan? Ensimmäiseksi täytyy miettiä, että mihin järjestelmään ne kuitit halutaan. Halutaanko e-kuitit matka- ja kulunhallintajärjestelmä? Silloin varmistetaan ensin järjestelmän toimittajalta, että heillä on valmius vastaanottaa e-kuitteja. Tilataan e-kuittipalvelu ja sovitaan yhdessä matka- ja kulunhallintajärjestelmän toimittajan kanssa, mitä e-kuittioperaattoria käytetään. Siinä tulee samalla hyväksyttyä sitten e-kuittioperaattorin sopimusehdot. Työntekijöillä, jos heillä on käytössä yrityksen omat maksuaikakortit, niin ne tiedot rekisteröidään e-kuittipalveluun. Tämän jälkeen e-kuitit välittyvät suoraan sinne matka- ja kulunhallintajärjestelmään, mutta on hyvä sopia myös palvelusta, joko mobiilipalvelusta tai muusta apista, josta sitten ostaja näkee heti oston tehtyään, että minkä näköinen kuitti on ja onhan se oikea. Jos kuitenkin yritys haluaa käsitellä e-kuitit taloushallinnon ohjelmassa, samalla lailla nämä kortit rekisteröidään, mutta silloin kerrotaankin e-kuittioperaattorille, että tässä on meidän verkkolaskuosoite, lähetä nämä e-kuitit sinne. Kun e-kuitit sitten tulee taloushallinnon järjestelmään, niin jos on käytössä kreditkortti, niin näiden ostojen kuitit täsmäytetään siihen luottokorttilaskuun. Jos taas debit-ostoista on kyse, niin ne täsmäytetään yrityksen tiliotteelle. Tietysti samalla lailla voidaan sitten kierrättää näitä e-kuitteja kuin muitakin ostolaskuja ja lisätä sinne tarvittavia lisätietoja, oli ne sitten laskentakohteita, projektinumeroita tai muita selitteitä. No miten ne kortit sitten? No jos yritys on antanut minulle yrityksen luottokortin, niin nämä ostojen kuitit voidaan välittää suoraan matka- ja kulunhallintajärjestelmään. Joko yritys tai sitten se yrityskortin myöntäjä voi rekisteröidä myös nämä kortit suoraan tänne e-kuittioperaattorille. Eli ei tarvitse silloin itse niitä kortteja rekisteröidä. Mutta jos käytetään omia maksuaikakortteja yrityksen ostoihin, on tämä oma kortti rekisteröitävä e-kuittioperaattorille. Ja siinä samassa valittava se sovellus, josta sitten näkee ne e-kuitit, oli se sitten mobiilisovellus tai muu. Ja sitten siitä sovelluksesta valitaan ne e-kuitit, joista halutaan yritykseltä korvaus, ja ne välitetään yrityksen määrittelemälle, joko matka- ja kulunhallintajärjestelmälle tai taloushallinnon ohjelmistolle. Se pitää kuitenkin muistaa, että kun käytetään henkilökohtaista korttia, niin yhdellä ostolla ei saa olla sekä yritykselle kuuluvia ostoja että omia. Eli kummastakin ostosta tulee tehdä omat kuitit. Näin yritys saa sitten ne kuittiin liittyvät arvonlisäverot omaan järjestelmäänsä. Eikö vaikuta aika helpolta? Kannattaa siis pyytää e-kuitteja ja kertoa, että mekin tarvitsemme niitä. On hyvä ottaa e-kuitti käyttöön.